ei tullut neljää. No, lisää jokkeja. Vähemmän kalaa. Vielä tulee joku. Pari spinniä. Nyt heittää huti. No, kyllä tää lähtökohtaisesti pitäisi olla hyvä setuppi, mutta vittu, nää on ihan kusetusta nää extra featuret. Paitsi toi kaksi ilmaispinniä, niin ne tulee. Mitä muuta ei sitten tukkaa? Tulla katon ne. Joo, ja heti raktori! Jee! Noni. Terve! Siinä on ihan hyvää kalaa vielä. 700 rahaa. Megavin. Koko ajan tulee. No mä oon nyt jo tyytyväinen tähän. Tää oli kuitenkin suht nopea ponari tääkin. Mitä vittua? No jatka vaan, jokaisella 9 spinnillä ukkoni. Ei tässä paljon muuta tarvitakaan. Joo, never. No. Ja nyt se vetää 8 spinniä, ettei tuu enää ukkoa. Jee, jee! Joo, Max Win, tää on ihan selkeä homma. Hyi vittu, siihen olisi maistunut jo. Aina nyt perkele se yksi. Se on ihan huutomerkki Car. Siitä näkee mikä auto on. Mut Volvo XC90. Et on vittu tosissas, et sä viet 9 spinniä, et sä et anna sitä yhtään äijää. Noniin. No hee. Hyvä. Nyt voi tosiaan yksi ekstra ottaa. Ei tumppi, ei tullu niin. Vähän muutettiin hommaa nyt kesken kaikki. On se siinä, pistä kiinni vaan. Joo, laitetaan kiinni vaan. Nyt voitais sit ottaa niitä kaloja. Vähän isompiikin kaloja, kiitos. No, 600 rahaa. Yli 100x, ei huono. Nyt! Vähän ukkoja lisää. Anna nyt sitä satana kalastajaa sinne. Joo, no se oli tärkeä. No, 80. Se on ihanaksi alkaa sillä äijällä. Sitten kattoo vaan paljonko tulee kaloja. Aa, no yks 40 kala. No niin, naps. Anna pari ukkoa vielä. Hyvä. 600 rahaa. Ja yksi tarvittais 4 spinniä aikaa. Se olisi jo kova, jos päästäis tohon 3x:ään. Anna nyt perkele. Tule! Hyvä! Loistavaa! Loistavaa! Yksi ekstra voitos ottaa vielä. Noi! Nice! Hyvä! Come on! Anna ukko vielä. Perkele. Nyt kun vetäis kymppiin, niin vois alkaa pikkuhiljaa ja vähän jänskättää jo. No vähän se joo. Siellä ne meinaa voi... Okei, okei! Nyt kunnon kaloja, 3x:nä kuitenkin. Ammu nyt saatana ruutu täyteen. Monstereita! No ei siinä kyllä monstereita, mutta 660 rahaa. Hyyperit kimpasta. Joo. Vetolappu osu yöllä. Come on nyt, perkele! 1500 siitä ja yksi jokke 10 spinniä aikaa. Onko jokke, mikä pelastaa meidät tänään? Come on, tätä et voi perseillä. Ei vittu, se ei oo enää mahdollista. On se siinä, perkele! Come on! Nyt ollaan porukka hei sitten vähän jännä äärellä. No kyllähän tää nyt jo pelasti, mehän ollaan melkein startis käytännössä. Käytännössä jo. Nyt me ei tarvita yhtään kalamiestä 3x:llä, otetaan kaikki kalamiehet sit sinne kymppiin. Nyt jumalauta, älä sitten perseile tätä kymppiä. Joo, hyvä, tekee työtä käskettyä, ei anna kalamiehiä nyt. On siinähän, mitä vittua, hirveä spinni. Terve! Naps, 3 kiloa sieltä ja starttiin takaisin, noin vaan. Ei tää nyt niin vaikeeta oo. Toi olisi ollut kympilläkin ihan kiva. Siis joo, ihan no, ihan jees.
Nyt sitten. Come on. Anna rakkautta. Oi vittu, siinä olisi ollut ihana 5 000 kala. Älä nyt, älä viitti. Oi jumalauta. Tule nyt. Okei! Okay. Come on! No onhan se hyvä, onhan se hyvä. 3,8 kiloa. Naps! On, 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 on. Otetaan vastaan. Noin. Noin vaan. Hello YouTube. Onko vielä vähän, kalamiestä? Onhan siellä 2,4 kiloa. Huuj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 
Oi mitä vittua! Nyt menee sille, herran jumalami, 6,2 kiloa. 6,6 kiloa. Okei. Juu, ihan. Mitä sä näin? No juu. Kelataanko modia vähän? Niin mä kysyn, että miksi sä haluat aina 1000x aloittaa. Okei, joo. Kiva, että näet 10x ponareita. Lisää. Perhana. No, perustonttu. Huikee ponari. Jumalauta. Anna siihen! Oi vittu, se olisi ollut hienoa. No mutta kai me tää otetaan vastaan. 3